Ei sinne Kari. Kari, tänne näin. Käydään rannassa, pääset uimaan. No, tule. No, menepä mene. Niin, terve. Ollaan täällä Kärin kanssa tällä hetkellä jo nyt täällä Inarijärvellä. Nyt on perjantai 18. päivä 7. Tultiin tänne jo 12. päivä lauantaina. Kalastettukin on. Jotakin on saatukin. Täällä on aivan käsittämättömät helteet. Tälläkin hetkellä melkein 30 astetta varjossa. Tulin käymään täällä rannalla, jos Kärin tekisi meille lähteä käymään uimassa, mutta en tiedä, ei tykätä tuossa aallokosta. Mutta lupasin tuossa viime kesän videossa, että olisin esitellyt noita vaappuja tai yleensä ottaen uistimia, millä on saanut Inarijärvestä kaloja, mutta ja se oli pikkasen kiireinen kevät ja alkukesä, että ei oikein niinku saanut aikaiseksi. Mutta mä tein sen sillä tavalla, että nyt kun uistellaan nyt tänä kesänä tai tällä reissulla täällä ja aina kun saa jonkun kalan, niin mä näytän millä uistimella mä oon saanut, niin tavallaan korvaan vähän sitten sitä. Mutta jos palaan, että mikä tässä nyt oli kiirettä kevättä ja kesä toki töitäkin on pitänyt tehdä, mutta se viime video, matkavideo osuudella näkynyt kesämykki mikä oli, niin me myytiin se pois. Toki etsitään uutta Kuusamosta, uutta vähän isompaa mökkiä nyt tällä hetkellä. Ja se vei aika paljon aikaa. Mä olin 4 viikkoa Kuusamossa tyhjentämässä käytännössä varastoja ja kaikkea semmoista, mikä ei kuulunut kauppaan. Mutta kaikkein pahinta mikä oli, niin Käri vasen nilkka, niin se yliastui sen, eli siellä katkesi jänteet tuolla Kuusamossa tuossa toukokuun alkupuolella. Ja 19.5. niin se leikattiin, sinne laitettiin metallilevy 10 ruuvilla kiinni, eli se jäykistettiin. Ja sen paraneminen on ollut pitkä prosessi. Ja tuossa juhannuksen tietämillä saatiin vihdoin ottaa lastat pois ja että se saa opetella taas uudestaan kävelemään sillä, koska sen periaatteessa 6 viikkoa käveli niin kuin palettitanssia varpaillaan sen lastan kanssa. Mutta nyt sitten 1,5 viikkoa ennen tätä reissua, niin sillä puhkesi
bakteeri tuohon leikkaushaavaan ja sitten sivulle ihottumaan tuli paise. Ja minä olin jo ihan varma, että Käri ei pääse tänne reissuun ollenkaan, mutta antibiootilla saatiin hoidettua se. Ja Käri on nyt sitten tällä mukana, että se alkaa olla pikkuhiljaa parantumassa. Täällä on tällä hetkellä aika kuumat kelit. Minunkin piti laittaa nyt tää rätti päähän, sillä kun eilen oltiin uistelemassa. Ei ollut kun vähän yli 20 astetta lämmintä, mutta aamupäivä ei tuullut juuri ollenkaan, oli aivan älyttömän kuuma tuolla järvellä. Ja minä keskityin siihen, että mä pidän Kärin kylmänä, että kastelin sitä. Mulla on semmonen viilennyspyyhe, jolla voi kastella tuota päätä ja pitää muutenkin koira viileämpänä, niin unohdin itteni. Itekin oikein pitää itsensä huolta, niin siinä koska joku 4 tunnin uistelun jälkeen, niin yhdenkin minuutin rupeat paleltamaan, vaikka kuitenkin oli joku 22 astetta lämmintä, ihan pieni tuulenvire. Oho, mennäs. Täällä tuulee nimittäin jonkun verran, niin mennäs kamera kaatua. Tulehan Käri tänne. Tule tänne. Niin sain ilmeisesti jonkinnäköinen asteisen auringonpistoksen. Koko eilinen iltapäivä sitten, kun tultiin mökille takaisin, niin vaikka oli sisälläkin joku 23 astetta lämmintä, niin palelti kovasti. Otin tunnin tirsat siinä ja sitten otin vähän lääkitystä ja sitten otin sen viilennyspyyhkeen ja tein sitä pari tuntia tuossa pään päällä, niin sain aivot vähän viileämmäksi. Eli pitää myös huolta itsestään eikä vaan pelkästään koirasta. Mutta sen takia mä pienkin nyt tätä. Ajattelin vaan, että saisi tuohon kaljuun vähän väriä, mutta ei kannata. Mutta ei se mitään. Tämmönen pieni päivitys tähän, että katsotaan, varmasti tulee aika paljon kuvattavaa, että en tiedä milloin saan sitten aikaiseksi ton varsinaisen videon, mutta laitan tämmöisen pienen pätkän tähän, että en ole unohtanut asioita, mitä on mielestäni luvannut. Mutta katsotaan miten kalahommat onnistuu, mutta täällä on luvannut kuitenkin. Ollaan nyt vielä siis niin kuin vähän reilu viikko vielä Kärin kanssa. Mulla on yleensä aina, kun sen takia mä tulen 8 viikkoa tänne, koska se ensimmäinen viikko jostain syystä meikäläisellä on aina kuitenkin paljon töitä ja nyt varsinkin keväällä ollut tää koiran kanssa huolia ja sitten tuli myytyä se mökki ja kaikkea työasioita ja näin poispäin. Niin tämä ensimmäinen viikko on vähän semmoinen lorvailua, että oikein tuntuu, että ei oikein jaksaisi lähteä mihinkään, mutta kalaa on syöty, mutta jätetään ne kuvat sitten sille varsinaiselle videolle, joka ilmestyy jossain kohtaa. Ja pikkasen on parantanut tätä kalustoa, kiitos yhdelle tunnitulle Inarijärven tubettajalle, jolta sain hyviä neuvoja tämän kamerahommien kanssa. Ja ihan tässä kohtaa näyttää ihan mukavalle, mutta jatketaan siitä. Tervetuloa mukaan. Moi!